Terve. Suunnistustreenit jatkuu täällä Portugalissa. Nyt ollaan tässä ihan majapaikan vieressä ja voisi melkein kuvitella, että ollaan Suomessa, koska kun mä katson tätä karttaa, mikä mulla tässä vieressä, niin ratamestari on ollut Arttu Syrjäläinen, eli meidän Helsingin suunnistajien aktiiveja. Kartan tekijä on Janne Vekman ja sentään kyllä päivitys on tehty tammikuussa. Paikallisin voimin, eli Rafael Miguel on päivittänyt kartan. Maasto näyttää täällä tämmöiseltä aika peitteiseltä, yllättävän paljon tämmöisiä tuulenkaatoja tai muita, että saas nähdä minkälainen rata tulee olemaan nyt sitten. Aika lyhyitä rastivälejä ja kartan kääntökin, eli alue on aika kompakti, missä tässä nyt sitten ollaan. Tuossa yhden aiemman videon kommenteissa yksi katsoja oli kommentoinut, että olisi kiva, jos mä tekisin jonkun jakson suunnistuskengistä. Mä en oikeastaan noista suunnistuskengistä hirveästi tullut puhuneeksi näillä videoilla. Mä oon itse kyllä käyttänyt pitkään samaa merkkiä ja mä voisin ihan lyhyesti siitä kommentoida ja keväällä varmaan tulee sitten vähän enemmän jaksoja. Mulla on, näyttää siltä, että saan yhden semmoisen yhteistyökumppanuudenkin ihan kenkien osalta. Mutta se kenkämerkki ja malli, mitä mä oon nyt itse käyttänyt viimeiset 15 vuotta ihan pelkästään suunnistuksessa, on tämmönen Icepackin kenkä. Eli tässä nyt näkyy vähän tämmönen ihan perinteinen suunnistuskenkä, nastakenkä. Ja mä oon niitä 15 vuotta käyttänyt. Varmaan siitä asti, kun niitä Suomesta sai ostaa, niin nyt siinä mun mielestä on jo 8. malliversio käynnissä, eli tommonen Spirit 8 OLX on toi merkki. Itse on ollut ihan tyytyväinen siihen kenkään. Toki siinä on vähän ehkä ollut välillä materiaalit, kun on päivittynyt kenkämallien välillä, niin kulutuskestävyys on vähän vaihdellut mun mielestä mallikohtaisesti, että välillä on pystynyt juoksemaan niitä kenkiä ihan loppuun asti, että ne on joka paikasta ihan ulkoisesti ehjät, mutta huomaa, että ne on jo niin löystynyt sitten kovan käytön myötä, että sitten on ollut parempi melkein uusia se kenkä. Mutta sitten jos jotain on mennyt rikki, niin itselläni nämä on yleensä mennyt rikki tästä täältä sisäsyrjältä. Tosta hieman näkee tuommoista kangasta. Nämä on varsin uudet nämä kengät nyt tässä, niin ne on ihan ehjät vielä. Mutta kaiken kaikkiaan niin itse on ollut tosi tyytyväinen noihin kenkiin ja käyttänyt niitä jo ikiajat. Ja nyt katsotaan nyt sitten, jos keväällä tässä saisi vaikkapa ihan uudenlaisen kengän jalkaa ja katsotaan, miten se sitten rupeaisi luonnistumaan ja siitä varmaan tulisi vähän jotain testejäkin sitten. Suunnistuskenka on aika henkilökohtainen juttu ja riippuu tosi paljon siitä, minkälainen jalka on, että miten joku malli istuu sitten. Ja mun mielestä niitä ei oikeastaan voi edes tilata sillä tavalla, että joku sanoo, että toi on hyvä kenkä, vaan sitä kannattaa ehkä sitten kuunnella, että jos on hyvä kenkä, niin menee kokeilemaan ja miettiä, että voisiko semmoinen toimia itsellä. Se on kuitenkin aika erilainen juttu kuin joku muu semmoinen suunnistustarvike. Kompassikin on kuitenkin ehkä sellainen, että tokikin nekin voi istua vähän eri tavalla käsiin, mutta kenkä ehkä vielä enemmän sitten. Mut itse olen käyttänyt nastakenkää koko ikäni ja tuossa kyselin vähän noilta meidän Helsingin suunnistajan valmennusryhmäläisiltä eilen, kun mentiin kisapaikalle, että minkälaisia kenkiä ne käyttää. Ja aika moni käyttää nastattomia suunnistuskenkiä. Siellä mainittiin Inovia ja VJ:tä ja toki osassa on sitten nastallisiakin versioita. Mutta se on ehkä sellainen asia, että siihenkin pitää itse sitten löytää se kultainen keskitie, että minkälaista mallia ja minkä tyyppistä pohjaratkaisua haluaa sitten hakea. Mutta ehkä tämä riittää nyt tälleen alkulöpinnöiksi, niin ei muuta kuin lähdetään nyt suunnistamaan. Eli 4,2 kilometriä ja katsotaan montako rastia kartan käännön kanssa, niin 18 rastia. Aika paljon rasteja. Täällä tulee kyllä paljon semmoista tiivistä suunnistustyöskentelyä harrastettua. Katsotaan kuinka toi luonnistuu nyt ja varmaan aika rauhassa tulee mentyä taas. Eilen oli kilpailut ja pikkuhiljaa kun näitä tässä tekee, niin luulen, että se virekin tästä pikkuhiljaa aina parantuu sitten. Siirrytään maaston puolelle. Ja näin päästäänkin taas liikkeelle. K-pisteeltä en löytänyt mitään tuommoista
oranssia kreppinauhaa, mitä täällä rasteilla tyypillisesti on, mutta se oli helppo havaita tuosta polun mutkasta. Ja ykkösrastia kohti lähdinkin jolkottamaan tuota jonkinlaista heikohkoa polkua, missä tuo lähtöpaikkakin oli. Se oli ihan selvästi havaittavissa tuossa maastossa, kun ympärillä oli aika peitteistä toi pusikko. Ja päättelin, että ehkä toi polku saattaa jatkua vähän pidempäänkin suoraan tuota rastia kohti. Tuommoinen kivi loivassa avokallio rinteessä on rastipisteenä. Ja tästä nyt sitten nähdään, että se polku jollain tavalla jatkuu tässä vielä. Mulla on itsellä vähän semmoinen tapa, että helposti polulla saattaa joutua tai tulee pysyttyä ehkä vähän liiankin pitkään. No, tässä se suunta oli ihan hyvä. Nyt ollaan tuossa keltaisella aukolla ja tuosta kun suoraan mennään, niin pitäisi tulla se rastikivi sitten näkyviin. No, mä menin tässä eteenpäin ja pää rupesi pyörimään, että missä se kivi tässä voisi oikein ollakaan. Ja katson, että ton puskan takana näytti olevan jotain kiviä. Ja näin tuun tästä ja tuossa on kiviä. Sininen merkintä, ei näy kreppiä missään. No, tähyilin tässä vähän ympärille ja päätin jatkaa matkaa. Ajattelin, että kyllä se varmaan sitten toi oli se rastipiste, kun ei tässä muitakaan kiviä näy. Ja kävi kuitenkin niin, että se oikea rastikivi oli tuossa ehkä 10 metriä vasemmalla nyt tällä hetkellä. Jäi vähän tuohon karttapalan taakse piiloon. Siinä se kreppi olikin sitten ja se ei ollutkaan ihan siinä, missä mä kuvittelin sen olevan. Eli siellä oli ihan oranssi kreppi. Mutta näistä vaan helposti saattaa ajatella, että tulinpa rastille, mutta ei se ollutkaan se rasti siinä. No, jatkoin matkaa. Tälleen harjoituksessa voi hyvin. Ei se ei ole niin tiukkaa. Eli jos se nyt ole ihan varma, niin parempi vaan jatkaa matkaa, koska aina voi olla jotain epävarmuuksia siinä kartassa ja maastossakin niiden kohteiden kanssa. No, nyt näyttää ihan mukavalta tämä kakkosrasti. Tuommoinen vesikuoppa on rastipisteenä ja tässä oli tämmöisiä aika lailla rastivälin suuntaisia johtavia muotoja. Tuossa muuten näkyy toinen kreppi, se on itse asiassa vähän myöhemmin tässä radalla oleva rasti, kun tulee kartan kääntö. Mutta tästä vaan nyt porskuttelimme eteenpäin. Kivan näköistä avokallioa. Aina kannatti juosta avokallioa, jos mahdollista, koska tuossa kohta nähdään noita vihreitä alueita, jotka tulee just ennen rastia. Ne on ihan mahdottomia läpäistä tuommoiset tummanvihreät seinämät. Piti aina löytää joku paikka, mistä tulee semmoinen katkoskohta. Esimerkiksi tässä kohtaa pääsi tämmöisen vihreän ruusupuskan välistä pujahtamaan tuosta. Ja nyt tähyilin, että missä se vesikuoppa täällä oikein on. Että tuossa edessä näyttää olevan niin kuin aika tuommoista avointa. Ja no, se näytti olevan sitten se rastipaikka tässä. Tuolla se kreppi näytti olevan. Mä en tiedä, se oli sitten ehkä toi ojan pääty, se varsinainen rastin piste. Että se ei ollutkaan ehkä toi vesikuoppa sitten kuitenkaan. No, sieltäkin sitten löydettiin kreppiä. Ei muuta kuin jatketaan matkaa. Tällä välillä katsoin, että on mahdollisuus mennä tuota polkua aika paljon. Eli jos mennään eka polkua tästä ja sitten kaadetaan tuonne vasemmalle, niin voisi ottaa tuon vasemman kierron tuolla vähän niin kuin takakautta rastille polkua pitkin. Ei toi huonolta näytä toi suoraan menevä vaihtoehtokaan, mutta jotenkin tässä maastossa on nyt oppinut ehkä vähän tämän maastotyypin tavoille ja jotenkin ajattelee niin, että toi voi aina yllättää myös toi valkoinenkin alue, että siellä voi olla huonokulkuisempiakin kohtia. Ja tähyilin hieman tonne, että olisiko tuosta kannattavaa mennä suoraan, mutta se näytti jotenkin siltä, että otetaan nyt ihan mukava tämmöinen jolkotusreitin valinta täältä vasemman puolelta. Tästä lähdin nyt tähän avokallion kärkeen ja tämän pitäisi sitten pikkuhiljaa johtaa mut sinne pienelle polulle, mikä menee tuolla kallion yläreunassa. Tuntui ihan hyvältä vaihtoehdolta, koska jos me katsotaan tuota rastiympyrän seutuvaakin, niin siihen olisi tietysti voinut hyödyntää tuota oikealta tulevaa polkua. Olisi siihen törmäyttänyt sen oman reitin ja sieltä hiippailu sitten sinne rastipisteeseen. No, me nähdään sitten kohta, minkälainen se
varsinainen rastipiste on, kun me sinne tullaan, mutta nyt mä sitten löysin tämän polkuuran täältä. Se oli ehkä hieman heikohko, mutta kuitenkin semmoinen, että se sieltä maastosta oli helppo erottaa, varsinkin jos osasi katsoa, että tässä kohtaa sen pitäisi olla. Tästä nähdään nyt sitä, että kyllähän toi valkoinen metsikkö olisi ollut aika hyvää varmaan tuossa suoraankin mentäessä. Se oli vain ehkä hieman peitteisen näköistä siinä rastiväliviivan kohdalla, kun mä tähyilin sinne ja tein sitä päätöstä, että menenkö suoraan vai lähdenkö kiertämään. Nyt katseella katsotaan, että tuleeko polunristeys. Kyllähän se sieltä nyt tultiin siihen polunristeykseen ja sitten ei muuta kuin vaan vähän matkaa vielä eteenpäin. Tuossa näyttää olevan semmoista tyypillistä viherseinämää tuossa oikealla puolella. Oikein tuommoista läpipääsemättömän näköistä pusikkoa. Varsinkin jos siellä on vähän tuommoista piikkipuskaa, niin se on kyllä aina semmoinen tekemätön paikka. Silloin siitä ei kyllä edes kilpailuvauhdilla pysty menemään, koska sinne tulisi niin pahoja naarmuja ja ne oikein niin kuin sitoo urheilija, jos siihen törmää semmoiseen pusikkoon, koska ne ei anna yhtään periksi. No, nyt täältä sitten lähestytään sitä rastia jo takakautta. Tuossa on tuo mäkimuoto oikealla. Seurataan nyt sitä mäkimuotoa, niin sen pitäisi johtaa meidät lipulle. Ja siellähän se oranssi kreppi jo näkyykin edessäpäin. Tämä osoittautuu varsin hyväksi reitiksi tulla tänne rastille. Näin päästiin tuohon lipulle ja sitten onkin tosi lyhkäinen rastiväli. Tuossa on, jos katsotaan tuota rastiväliä, niin siinä on tämmöinen laakea mäkimuoto käytännössä, jonka päältä pitää vaan mennä ja osata mennä oikeaan suuntaan kohti avokallioaluetta, jonka keskellä on tämmöinen hyvin laakea notkomuodostelma. Nyt ollaan siinä hyvin laakealla mäkimuodolla ja katseella katselen tuonne etuvasemmalle, että onko se avokallioalue siellä kohta nähtävillä ja siellähän se loistaa jo. Ja nyt nähdään jo toi kreppikin siellä. Eli kyllä tässä oli semmoisia suunnistusta tukevia elementtejä, just noi muutamat yksinkertaistukset ja ennen kaikkea se liikesuunta. Kun se maltettiin pitää oikeana ja katsoa kompassista, niin ei siitä rastista päässyt ohi juoksemaan. Sitten onkin vitosrasti. Aika tuolla mäen päällä tuommoinen jonkinlainen jyrkänne tai jyrkänteen pääty. Näytti siltä, että tätä rinnettä kannattaa pyrkiä hakemaan tässä. Ja näyttäähän tuo aika kivalta tuo maasto tässä kohtaa. Yllättävän liukasta se oli. Ja tässä maastotyypissä kyllä vaihtelevuus oli aika suurta. Meinaan kulkukelpoisuudelta, että nämä kalliot, nämä oli pääpiirteittäin tosi hyviä. Mutta heti kun mentiin näiden kallioalueiden ulkopuolelle, niin saattoi tulla hankaluuksia. Tässäkin nähdään, että tuot puskee tuommoinen jonkinlainen viher kaistala ja piti katsoa, että mistä kohtaa mä pääsisin loikkaamaan tänne ylös. Ja tosta noin nostelin jalkoja, kun siinä oli tuommoista piikkipuskaa kasvo tuolta kallion reunoilta. Mutta siitä se vaan sujuvasti sitten päästiin jatkamaan matkaa ja ollaan juurikin rastiväliviivan tuntumassa ja katseella nyt haetaan vähän tuota mäkimuotoa ja miten se jyrkänteen pääty, olisiko se mahdollista kohta nähdäkin siellä jo. Ja niinhän se siellä taitaa pikkuhiljaa paistaa suoraan tuolla edessäpäin. Siellä näyttää olevan toi kalliojyrkänne, sehän se on se rastipistekin, sen pitäisi olla siellä kalliojyrkänteen päädyssä sen rastin. Avokallioalue nähtävästi hyvin havaittiin tuosta. Ja siellä näytti olevan oranssi kreppi taas. Käydään rastilla ja sitten jatketaan kohti kutosrastia. Tässä tarjotaan oikeastaan muutama eri vaihtoehto. Ensimmäinen niin kuin intuitio itsellä oli se, että menisin ihan rastiväliviivan oikeaa puolta tuota kallioaluetta pitkin. Ja siellä ei ole mitään tommosia isompia esteitä edessä, mitkä ehkäisis tätä reitinvalinnan toteuttamista. Nyt kun mä lähdin juoksemaan tätä niukasti rastiväliviivan oikealta puolelta, niin yritin katsoa vaan tuosta edestä koko ajan semmoisia hyvin juostavia mikroreitinvalintoja. Ja rupesin katsomaan, että tuollahan näkyy toi jonkinlainen polkuurake, että pitäisikö mun pudottaa kuitenkin suosiolla sinne alas. Ja näin sitten
päätinkin lähteä hakeutumaan sinne, kun siinä oli semmoinen aika hyvä reitti tänne. Ja tämä olikin tosi märkä tämä polku. Ei ollut kauhean hyvä kulku, mutta onneksi se loppukin toi märkyys tohon. Ja nyt sitten alkoi ihan kohtuu hyvä kulkukelpoisuus. Ja tässä nyt teen semmoista pohdintaa, että menenkö mä tuonne kalliolle, joka on tuolla suoraan edessä, vai pitäisikö mä ottaa tuo valkoinen metsikkö tuohon alle. Ja mä en oikein tiedä, onko tämä semmoinen suomalainen tapa, mutta mä jotenkin ajattelin, että kyllä mä otan tämän ohjaavan notkomuodon tähän mieluummin alle. Tuo kallio olisi varmaan ollut kyllä ihan oikeasti hyvä, mutta jotenkin mulle tuli semmoinen alitajuinen tunne, että ehkä mä menen tähän valkoisen metsikön puolelle kuitenkin juoksemaan. Se oli kyllä ihan hyvä kulkusta aluetta mennä, ja ennen kaikkea se toimi mulle semmoisena ohjaavana muotona. Tiesin tismalleen, missä mennään, ja jos me katsotaan nyt tuota rastipistettä, niin sehän on tämmöisen hyvin laakean notkomuodon. Ihan tuolla päädyssä on jonkinlaista tuommoista avoimempaa aluetta, ja siellä on sitten se avokalliomäki, hyvin laakea sellainen, jonka tietyllä tavalla takareunalla on tuommoinen jyrkänne. No, nyt tästä mikroreitin valinta johtaa mua tähän käyrämuodon vasempaan reunaan, eli ollaan sen laakean notkomuodon vasemmassa reunassa. Ja nyt mä havainnoin tuonne eteenpäin, ja kartalla on tuommoinen aika paha tummanvihreä viherseinämä taas siellä edessä. Päätin, että tehdään vähän tämmöistä pientä mutkaa tässä kohtaa, ja kierretään varmuuden varalta tänne vähän oikealle puolelle, koska siihen viherseinään, jos törmää, siitä ei pääse varmastikaan läpi. Ja se ehkä vähän paistoi tuossa etuvasemmalla nyt. En juuttunut mihinkään piikkipensaaseen tässä kohtaa. Eli reitti meni ihan hyvin tästä valkoisen ja keltaisen alueen läpi. Ja nyt katseella vähän katselen, että missä se kalliomuoto tuolla edessä oikein onkaan. Olisiko se tuossa kohta? Tuolla näkyy tuo toinen mäki. Ja nyt mä luulen, että se jyrkänne on tässä takana. Mennään tästä pieni kaaros. Tähän näin, ja sitten katsotaan, näkyykö lippua. Ei näy rastilippua tossa vielä, mutta sieltähän se kuitenkin löytyi sitten. Sitten ei muuta kuin lyhyelle rastivälille tästä. Nyt nähdään semmoinen klassinen virhe tässä maastossa, eli päätin lähteä kuitenkin suoraan vaan tuosta, vaikka kartalla on vihreätä, ja kuinka sitten kävikään. Tuossa rupesi tuntumaan jo jaloissa, että nyt on muuten aika pahoja piikkejä tässä. Ja nyt mä huomaan, että ai, jäin jumiin, ei pysty etenemään. On tommosia jotain ruusuja tuossa kasvaa aika paljon, ja minua ryömitään vähän tuosta aallolla. Ja sitten niitä piikkejä oli tässä joka puolella. Piti oikein asetella jalkoja, että yrittää astua aina semmoisen niin kuin ruusun lianin päälle, ja sillä tavalla sitten menisi askel kerrallaan eteenpäin, koska muuten siinä käy niin, että jos se nappaa kiinni noista vaatteista ja muista, niin siitä ei vaan pääse sitten eteenpäin. Ja tässähän meni niin kuin monta kymmentä sekuntia, kun mä jäin tähän jumittamaan. Mun olisi pitänyt juosta muutama kymmenen metriä vasemmalle ja tulla sitä kautta sitten tuolta välistä, tai peräti kiertää toi koko vihreä alue tuolta vasemmalta. No, viimein ollaan voiton puolella. Näyttää siltä, että pääsin tuosta elävänä noista pensaista läpi. Ja tuolla taitaakin näkyä kohta jo kreppi tuolla etuoikealla notkelmassa. Tämä rasti olikin muuten semmoinen, missä oli kartan kääntynyt sitten. Eli nyt mä tässä pyörätän kartan ympäri ja katsotaan sitten, miltä näyttää toi seuraava rastiväli sitten. Tein tuollaisen pienen pysähdyksenkin ja käänsin kartan ja okei. Olisikin vähän pidempi rastiväli sitten tuonne kasille edessä. Reitinvalinta näkökulmasta näytti siltä, että haluaisin ehkä lähteä etenemään aika suoraviivaisesti, ehkä ton 15 rastin hujakoilta. Tuo 15 rasti olikin muuten se, mikä nähtiin siinä heti ykkösrastin jälkeen. No, me mennään vielä silläkin käymään sitten myöhemmin tässä suorituksessa. Mutta nyt lähdin aika suoraviivaisesti etenemään, ja mä vasta jälkeenpäin tässä, kun mä katsoin tuota karttaa, niin havaitsin mielestäni aika ilmeisen reitinvalintavaihtoehdon. Eli tuossa 15 rastin oikealla puolella menee toi, missä on toi
numerot 1 ja 5, niin siitä menee tuommoinen pieni polku. Olisi kannattanut ehkä sitä käyttää sitten hyödyksi ja mennä vähän rastivälivivan oikealta puolelta tuonne 8-rastin avokallioalueelle ja sieltä sitten lähestyä rastia. Mä en nähnyt jotenkin sitä valintaa ollenkaan tässä. Olisiko se syy, että tuo rasti numero oli tuossa, että mä en jotenkin osannut havaita sitä sitten tuossa maastossa. No, tästä nyt löytyi ihan hyviä reittejä ja tuossa on tuo vesikuoppa-alue kohta edessä. Sehän oli se kakkosrastin seutuvat, missä siinä jo tuli käytyä silloin. Täältä noustaan pikkuhiljaa tätä jonkinlaista notkelmamuotoa tai rinnettä ylöspäin. Tuossa vähän mietiskelin, että pitäisikö mun kiertää noi viherseinämät tuolta vasemmalta puolelta, ettei mä vaan jää jumittaa niihin. Ja näin ollen päätinkin, että kyllä, mä vähän leikkaan tästä notkelmamuotoa nytten ja taidanpa mennä ihan tonne vasemmalle kohta, koska toi viherseinämä näkyy tuossa edessäpäin ja tuossa on myös toinenkin läntti tuossa. Se pääty näyttää olevan tuossa juuri nyt kuvassa ja päätin sitten kiertää ihan täältä vasemmalta puolelta sen koko pusikkoalueen. Se on kyllä ihan järkivalinta näissä maastoissa. Se on jännä, kuinka tässä joutuu sopeuttamaan sitä omaa suunnistamistaan siihen, mihinkä on tottunut Suomessa. Eihän Suomessa tuommoisia mitään tarvitse kierrellä, että sieltä vaan vähän luikahdetaan jostain sopivasta kohdasta, mistä pääsee, mutta täällä noin pahimmat jutut on just noin piikkikasvit. Niistä ei vaan, ei, se on semmoinen ihan kauhea kokemus, jos sinne menee, eikä siitä edes pääse läpi. Lopulta siellä on vaan tulee piikikkäänä takaisin ja joutuu kiertämään, että parempi tehdä se ennakoiden sitten tuo kierto. Nyt mä oon selvästi tässä ajautumassa vähän vasemmalle. Mä tuun hyvin lähelle sitä aluetta, mistä mä menin silloin ykkös-kakkosrastilla. Tuo 15 rasti jäi tuonne takaoikeelle. Taisin vähän pyörittää päätäni, niin että katsoin, että aha, tuttu paikka. Ja silloin ykkös-kakkosrastivälillä mä menin tämän saman laakean mäkimuodon poikki. Mulla oli hieman vaikeuksia hahmottaa tämän laakean mäkimuodon korkeuskäyriä. Tämä oli jotenkin hieman ehkä oudon tuntunen. No, nyt mä menen tätä samaa reittiä, mistä mä tästä silloin menin jo aikaisemmin. Silloinhan mä tulin tästä suurin piirtein tästä samasta kohdasta vaan toiseen suuntaan. Ja nyt tulee itse asiassa se, että kun mä menen ton varsinaisen ykkösrastin ohi, mikä mulla oli vaikeuksia havaita, niin tossa näkyy nyt se etuoikealla se kivi, joka on tuossa kalliolla. Se ei näkynyt tuolta ylempää niin hyvin ja silloinhan mä viipotin tämän kiven tuosta vasemmalta puolelta ohi, mutta tuolla on nyt se kreppipaisto. Näytin sormellakin sitä. Täältä näin nyt sitten vaan tarkoitus lähteä hivuttautumaan tuota 8-rastia kohti. Jonkin verran on nousua vielä tässä, mutta itse asiassa jos me katsotaan kartasta, niin munhan ei tarvitsisi oikeastaan juurikaan nousta tässä, että mähän on aika lailla oikeassa korkeusasemassa, että suurin ongelma on se, että tuossa on tuommoista viherseinämää taas edessä. Ja nyt mä katseella vähän tähyilen tuonne eteenpäin, että näkyykö siellä mitään reittiä, mistä mä pääsin läpi. Ja tuo rastiympyrähän on katkaistu tuosta yhdestä kohdasta. Eli siinä on tuommoinen jonkinlainen aukko tuossa viherseinämässä. Ja näytti siltä, että mä nyt aika hyvin löysin sen. Olisin ehkä Suomessa voinut sanoa, että tässä oli joku peuran polku, mutta täällä nyt ei taida semmoisia elukoita hirveämmin olla. Tulin tähän kallion kulmalle ja olin hieman ehkä epävarma, millä puolella se rasti on. Ja itse asiassa se vilahti se rasti tuossa etuoikealla jo. Mä katsoin karttaa, niin mä en nähnyt sitä. Ja nyt mä pysähdyn ja pyöritän päätä, että kyllä, tossahan se on, se jyrkänne. Siinä oli pieni semmoinen virheen mahdollisuus. Nythän siinä tuli vaan tuommoinen pieni 10 sekunnin ehkä sivusuunnassa liike. Sitten onkin vuorossa vähän lyhkäsempi rastiväli. Aika helpon näköinen piste tuolla tuommoinen mäkimuodon päädyssä notkelma. Mutta nyt nähdään se, että mun lähtösuunta ei ole ehkä ihan optimaalisin tässä.
saattoi olla, että vähän lähdin niin kuin katseella katsomaan, että mistä mä vaan pääsen tästä vihreästä alueesta läpi. En niin tarkasti näitä lukenut. Mutta se huomataan, että nyt kun mä juoksen tässä, niin kompassi suunta. Mä oon huomannut, että täällä Portugalin reissulla, niin vaikka kompassi on mulla hyvin semmoinen luonteva apuväline, mitä mä käytän tosi aktiivisesti, niin talvikaudella, kun ei ole tullut paljon suunnistusta, on tullut ihan muutaman kuukauden tauko, niin mä selvästi huomaan, että mulla kompassirutiini on ehkä vähän laiskistunut. Ja tässä taas nähtiin se, että tapahtui tämmöinen pieni sivusuunnassa kulkeminen, ja mä ihmettelen, että miten tämä jyrkänne, että voiko olla, että mä oon tullut tänne oikealle puolelle. Ja no, kyllä se oli vaan todettava, että ei tässä paljon vaihtoehtoja ole, että mä oon pikkas ajautunut tänne oikealle, ja täältä nyt sitten vaan tullaan tätä mäkimuotoa pitkin tuohon raastipistettä kohti. Se notkelmahan tuolla pitäisi kajastaa tuon kalliomuodon päädyssä. Sieltä vaan nyt sitten lähestytään ja katsotaan, näkyykö se kreppi. Ja kyllähän se sieltä tuli vastaan niin kuin pitikin. Siitä vaan oli vähän täytyy pudottautua alas tuonne raastipisteellä. Se jäänä tässä videolla ei aina näy, kuinka jyrkkäpiirteisiä noin jotkut kohdat on. Että tälle jälkeenpäin voi katsoa, että onpas toi ei ton kauhean jyrkältä vaikuta, että miksi sä tolleen hidastelet vauhtia. Mutta se oli kyllä ihan selvä juttu, että välillä siinä on sellaisia, ehkä johtuen tuosta kameran kiinnityskohdasta, että kun se on tuolla ihan pään päällä tai tuolla otsalla, niin se jotenkin varmaan vähän vääristää noita korkeussuhteitakin myös. No, nyt sitten ei muuta kuin mennään kohti kymppirastia. Aika mukavan näköinen väli. Tässä ei paljon tarvitsisi viivalta poiketa, eli juostaan rinnettä pitkin ja sieltä sitten havainnoidaan ehkä tuommoinen jonkinlainen aita-alue ennen rastia. Mehän nähtiin tuolla etuoikealla äsken, oli toi talokin tuolla mäen päällä. Se vähän kajasti sieltä. Ja nyt ei muuta kuin vaan semmoista pientä mikroreidin valintaa. Yrittää löytää hyväkulkuisia, mukavia alueita, mistä pystyy etenemään. Ja tässä on kyllä niin kuin silokalliota parhaimmillaan tässä maastossa. Nyt jos me katsotaan kartalta vielä, niin tuossahan ei ole ihan superhelppoa lukea, mitä tuolla näkyy tuossa edessä. Kartalla se on hyvin lahkea piirteistä, siinä on jonkinlainen heikko notkon muodostelma. Ja mä poimin tästä jonkinlaisen polkuuran. Se on tässä kohtaa. Mä katsoin nyt hetkinen, tätä ei ole kartassa. Mennäänpäs vähän matkaa sitä pitkin, kun se näytti menevän riittävän oikeaan suuntaan. Ja tuossa pyöritin päätä. Tuolla aita-alueella näkyy jotain kalliomäkiä. Ja nyt sitten pikkuhiljaa lähestyn tästä rastiympyrän reunaa. Aita-alue, se kajasti tuossa oikealla. Tuossa oli yllättävä tuommoinen notkelma-alue tuossa edessäpäin. Mulla oli ehkä vähän erilainen mielikuva tästä paikasta, kun mä karttaa katsoin ja sitten kun mä tulin. Ja itse asiassa toi pistekumpare, se oli yllättävän kaukana täällä. Tähylin tuosta vielä ja tuossa nyt näyttää olevan se pistekumpare etuvasemmalla. Tänne sai yllättävän pitkään tosiaan taivaltaan ja sitten ei muuta kuin taas hyvin lyhyt rastia tiedossa. Ei ole paljon vaihtoehtoja. Pitää kiertää tuo aita-alue tuosta oikean käden puolelta. Lähdin siitä juoksemaan tuota aidan reunaa kohti. Havainnoin sitä tuossa vasemmalla näkyy se aita ja nyt sitten vaan ei mennä kauhean kauas siitä aidasta. Tärkeää on vaan yrittää löytää semmoisia hyväkulkuisia alueita, mistä tästä pääsee kulkemaan. Tässäkin oli joku tämmöinen jonkinlainen heikko kulkuura, vaikka sitä karttaan ei ollut erityisemmin merkattu. Täältä näin nyt lähden nousemaan ylöspäin ja aita on tuossa ihan etuvasemmalla. Tuossa noin nyt ollaan ihan aidan vieressä ja näkyy toi selkeä jyrkänen muoto tuossa karttapalan takana tällä hetkellä. Rastipiste itsessään on tuommoinen jonkinlainen hyvin laakea kalliokumpareen notkelma, joka on siellä vähän niin kuin takapuolella. Ja
Täältä nyt nähdään jotain talojen kattoja tuolla edessäpäin. Mä pystyin niitä havainnoimaan tuosta kartalta. Ne ei näy karttapalalla, mutta olivat siihen karttaan kuvattu. Ja nyt sitten tähyilin jo hieman, että missä näkyy ne kaksi avokalliomäkeä tuolla edessä. Ja siellähän näyttäisi olevan noin kalliomäet. Suurin piirtein tuolla talon kohdalla pitäisi olla tuo rasti. Ja se toinen kalliomäki oli siinä vähän vasemmalla puolella. Ja nyt tulin tähän polulle ja katsoin vain, että mistä mä tästä pääsen. Ja tässä mun vauhti yhtäkkiä pysähtyy. Tuossa oli niin piikikkäitä kohtia. Siinä kasvoi jotain semmoista, jotain toista piikkipensasta. Niitä vähän harvemmin tuossa näkyy tuossa maastossa, mutta ne oli niin piikikkäitä, että mun oli pakko varovasti astella siitä yli, koska siinä kun sitten vaikka suunnistushousuna on mulla semmoiset rikoot, niin kauheasti ne piikitti kuitenkin niittenkin läpi. Että ei siitä vaan oikein hennonnu juostakaan. Ja tämän takana pitäisi olla rasti. Nyt tepustellaan tähän notkelmaan ja siinähän se kreppi täältä löytyikin. Taas on vuorossa hyvin lyhyt rastiväli. Näyttää melkeinpä semmoiselta siirtymäväliltä. Vasemmalla puolella on toi rakennus tai aita tai piha-alue. Ja sitten siinä menee tuommoinen polku poikittain. Ja käytännössä rastille pääsisi aika helposti tuota polkua pitkin, kunhan vaan lähtee sitten tuolla piha-alueen, ennen piha-alueen päättymistä oikealle puolelle, niin tulee siihen kivelle. Näin ollen tulin tähän polulle ja vähän harkitsin, että lähdenkö menee tuosta suoraan, mutta eipä siinä ollut mitään järkeä. Tällaista polkuahan kannattaa kyllä käyttää tässä maastossa, jos vaan mahdollista, koska siinä ei ainakaan niitä piikikasveja ole. Nyt ollaan piha-alueen reunamilla. Nyt vaan katselen katseella, että missä se kivi näkyy. Ja ton puun takana tuossa näyttää olevan jotain kivimuotoja. Eli eiköhän nyt sinne vaan sitten täydy tästä pujahtaa. Vähän tämmöistä kulmikasta menoaan tähän tuli. Mutta tosta noin. Haettiin taas leima siitä krepin tuntumasta. Eihän siellä mitään leimausjärjestelmää ollut, mutta tälleen harjoituksessa, niin anna riittää, kun käy siinä rastipisteessä, niin voi itselleen sanoa, että suunnistin tämänkin rastin. Nyt on aika tukkosen näköinen toi rastiympyrä. Siinä on paljon kaikenlaisia kohteita ja valtavasti vihreitä ennen rastille tuloa. Ja näin ollen mä tässä pysähdynkin kohta. Nyt mä pysähdyn tässä vähän, rupean miettimään, että hetkinen, aika pahan näköinen toi. Että pitäisikö mun nyt varmuudessa vaan kiertää täältä oikealta ja lähdinkin kiertämään täältä oikealta. Itse asiassa tää oli se sama polkukohta, mistä mä silloin menin siinä aikaisemmalla välillä ja näköjään mun pallurakin menee ihan tuohon karttapalan reunamille. Päätin, että otetaan tämmönen selkeä kierto täältä vähän parempi kulkuisia alueita pitkin, koska mä en halua kyllä yhtään mennä tuonne pusikkoihin jumittamaan. Mä oon jo ihan tarpeekseni saanut noista piikkipensaista, niin näin ollen yritin hakea koko ajan semmoista aluetta, mistä pystyisi hyvin suunnistamaan. Ja aina täältä nyt löytyvän semmoisia väyliä, mistä pystyi puikkelehtimaan. Ja tuollahan nyt edessäpäin näkyy tuommoista kallioharjannetta. Se on se harjanne, mikä pitäisi nyt saada löydettyä, koska se johtaa meitä kivasti tuonne rastikiveä kohti sitten. Ja nyt tulin tähän kallioharjanteelle, tähyilin tuonne eteenpäin kanssa, että miten se, näkyykö siellä semmoista isompaa kiveä. Ja tuossa etuvasemmalla oli tuo yksi toinen kivi. Katsoin myös sinnekin tuossa noin. Tuolla näkyy tuo yksi kivi. Ja tein vielä varmistuspysäytyksen, koska mä en nähnyt edessä sitä kiveä vielä oikein selkeästi. Ja kyllähän se tuolla näkyy noiden puitten oikealla puolella. Tässä oli yllättävän tämmöistä rikkonaista tämä maasto jotenkin ennen sitä rastipistettä. Mutta tuolla näyttää nyt olevan se kivi ja sieltä pitäisi varmaan se lippu löytyä. Mennäänpä katsomaan, näkyykö se siellä. Ja kyllä, sieltähän sellainen löytyi. Sitten ei muuta kuin pieni mietintä. Aika pahan näköinen rastiväli näin niin kuin kulkukelpoisuuden osalta. Olisiko tuolla oikealla puolella tuo polku semmoinen, mitä kannattaisi lähteä hakemaan. Ja sinnehän mä tästä nyt lähdinkin sitten hakeutumaan. Oli se niin tukkonen toi reitti tossakin, että ei ollut kyllä mitään järkeä lähteä siitä suoraan puskemaan.
Näin ollen nyt mä oon tätä avointa aluetta kartallekin kuvattu tämmöisenä aukeana, niin sitä oli hyvä lähteä jolkottamaan ja arvelin, että tästä kun mennään, niin kyllä se polku sieltä aika pian tulee vastaan ja sitä on sitten helppo jatkaa eteenpäin. Siinä näkyykin jo polku. Nyt ei muuta kuin vaan siihen polulle sitten. Ja kyllä tässä vauhti tämmöisellä hölkkävauhdillakin niin on ihan eri luokkaa kuin tuossa pusikossa tarpois. Ja kohta tullaan näkemään, että polun ympärillä kun on vihreätä, niin se on todella niin kuin semmoinen kuja se polku, kun siinä on niin isot seinämät tuossa ympärillä. Nyt nähdään, toi on aikamoinen kontrasti tässä ympärillä, kun katsotte tuonne vasemmalle tai oikealle. Tuossa olisi mennyt ikuisuus, jos tuonne olisi lähtenyt seikkailemaan. Polku ei ehkä ollut ihan paras kulkukelpoisuudeltaan, mutta silti varmaan 100 kertaa parempi kuin tuo pusikko tuossa ympärillä. Ja näin sitten matka etenee mukavasti. Rastinotto. Jos me katsotaan, tuo itse rastipiste on tuommoinen kivikasa. Ajattelin, että tähän kallioharjanne tuosta johtaisi mut aika kivasti. Mä tein ehkä pikkasen huonon valinnan tässä. Mä päätin, että mä kapuan tuonne Kalliomäelle tässä jo tässä vaiheessa. Mun on sekä kannattanut juosta ehkä pikkasen pidemmälle vielä tuota polkua. Tuosta ponnistin tuohon kallioharjanteen päälle. Ja aika nopeasti huomaan myös, että siinä oli terävä jyrkänne toisellakin puolella. Eli täytyy vaan juosta nyt tätä kallioharjannetta tänne päätyyn. Ja täältä pääsee sitten kivasti etenemään. Toihan on ihan valtavan hienon näköinen toi silokallio tuossa edessä. Mä ehkä hieman turhan korkealta tosiaan lähdin nyt tuosta polulta. Mä olisin voinut tulla leikata tuosta vähän etuoikealta tähän tasoon. Mutta toisaalta se on ehkä vähän sellainen, että jos on tämmössä rinteessä, niin jos ylhäältä lähestyy rastia, niin silloin se ehkä vähän hallitsee sitä tilannetta pikkasen paremmin myös. Sä näet kohteet ehkä selkeämmin kuin tuolta alarinteen puolelta. Ja nyt mä näen tuolla ton kivikasa jo. Mä sain siitä pienen tuntuman, että siellä se kivikasa, tuommoinen iso siirtolohkare möykky on, ja siellä pitäisi se rastin olla. Eli tietyllä tavalla se, että tuli täältä vähän ylärinteen puolelta, niin siitä ei ainakaan ole haittaa sen rastin oton kannalta. Nyt ei muuta kuin vaan katsomaan, että löytyisikö sieltä se kreppi jostain. Eiköhän se perinteisesti siellä aina jossain takareunassa ole, ja näin tälläkin kertaa. Täällä se oli kivikasan takana se rastikreppi. Sitten onkin lyhyt väli, aikamoinen ylämäkiväli. Tähyilin tuonne eteenpäin jo, että miltä se niin kuin näyttäisi. Ei oikeastaan ole mitään erityisempää reitinvalintavaihtoehtoa. Täytyy ehkä vain yrittää luovia nyt semmoista reittiä, mistä pääsee kulkemaan. Kartallakin oli tuommoisia kivikasoja, louhikoita. Ne voi olla välillä vaikea ylittää. Ja tuossa rinteessä nyt kun käppäilen ylöspäin, niin siinä oli jonkin verran semmoista piikkipensasta siellä ihan maanpinnan tasolla ja sai nostella reilusti jalkoja, ettei takertunut nilkat kiinni niihin. Tässä nyt katson, että tuosta ei taida oikein helposti päästä. Siinä oli vähän semmoista turha jyrkkäpiirteisiä kohtia, että sitä aina suunnistajan mieli katsoo, että löytyisikö jotain semmoisia paikkoja, mistä pystyisi vähän niin kuin askeltamaan ylös. Ja tämä hyylin ei tostakaan vielä oikein kannattanut mennä. No nyt näyttää siltä, että tässä on ehkä lupaavampia mahdollisuuksia. Siinähän on vähän niin kuin tietynlaisia porrasmuotoja, mitä voisi ehkä hyödyntää. Ja näin sitten polkastaan tuolta vähän matkaa ylöspäin ja päästään sitten mäkeä kapuamaan. Tämä on tosiaan nyt se rasti, minkä ohi tuli juostua silloin ykkös-kakkos rasti välillä. Mulla oli syntynyt siitä jo se mielikuva, että tuolla sen täytyy olla. Ton pienen laakean kukkulan takana. Ja vaikka tuossa tuli vähän ehkä sahattua turhaan tuommoista poikittaista liikettä, kun taistelin noiden kallioiden ja siirtolohkareiden kanssa tuossa äsken, niin ihan hyvässä linjassahan tässä ollaan. Arvelin, että tämän jälkeen, kun tästä kavutaan ylös tänne, niin varmaan tuun siihen rastille aika lailla
sujuvasti. Ja tässähän tuli käymään niin, että rasti tuli aika lailla syliin, suoraan toi kreppi tuossa osu kohdalle. Noin tullaan tuohon rastille ja sen jälkeen onkin sitten, oliko se rasti numero 16, sitten tämän jälkeen jahka saadaan toi kartta-animaatio tuohon päivittymään. Jälleen kerran ollaankin aika tutuilla paikoilla. Siellä on se rastivälin alkupuolella toi kakkosrastin vesikuoppa, ojanpääty, seutuva. Ja ajattelin, että kyllä mä yritän ehkä vähän hakeutua tuota rastivälin oikeaa puolta, polkuuraa pitkin. Ja menen tästä ihan samasta paikasta kuin silloin ykkös-kakkosvälilläkin. Silloin mä lähdin tuosta tuonne etuoikeelle. Nyt mä ajattelin, että mä menisin tämän viherseinemmän vasenta puolta. Mietin, että pitääkö mun mennä tuosta kuitenkin ja pääsisikö tuolta päädystä. Ja lähdin kokeilemaan kuitenkin, että pääsemmekö tuolta, tai pystyykö tuolta juoksemaan tämän viherseinämän päädystä. Ja no kyllähän siitä pääsi. Vähän siinä oli tuommoista piikkipensasta, mutta sai siinä tepastella noiden risujen yli. Tuli vähän semmoinen kotoisa tunne, että olisi ollut raivaussaha hommissa tuolla, kun siinä oli jonkin verran tota risua kaadettuna maahan ja nyt ei muuta kuin sitten katsella hakemaan, että missä se polkuura tässä oikein on. Että vähän mietin, että pitäisikö mun vaan viistää tätä kallioa, mutta kyllä mä ajattelin, että mennään nyt suosiolla siihen polun pätkälle, koska silloin mulla on aina helppo mennä, kun nämä polut on kuitenkin melko tasalaatuisia. Ja tästä oli jo kerran mennytkin sitten. Mut nyt nähdäänkin se paikka, mistä mä silloin kakkos-kolmosvälillä arvoin, että lähdenkö tuonne suoraan. Ja silloin mä näytin, että katseella katselin tuonne, että aika peitteisen näköinen toi paikka oli. Ja tässä tuli vähän sama. En halunnut ihan heti lähteä tuonne. Katselin, että mistä kohtaa kannattaa mennä. Ja viimeksi mä lähdin tuolta tuon avokallion kulmalta. Ja päädyin tälläkin kertaa hyvin samaan paikkaan juoksemaan. Se on se suunnistajan mieli sellainen, että jotenkin se alitajuisesti löytää aika usein ne samat mikroreitin valinnat. Jos joutuu monta kertaa, tai aika eri urheilijatkin meni samasta paikasta, niin helposti ne juoksee niitä samoja väyliä. Ja täältä nyt sitten ollaankin jo hyvin rastiväliviivan tuntumassa. Notkelma. Mä luulin, että se on rastipiste, on toi itse asiassa toi notkelma. Mutta se olikin toi kivi. Ja mä tässä kohtaa itse asiassa etsin sitä lippua täältä notkelmasta, pyöritin päätä, mä ajattelin, että onko se tuossa noiden pensaiden takana, että käydäänpä katsomassa tuossa, että näkyykö tästä kreppiä. Ja sitten siinä vaiheessa mä katsoin nyt karttaa tarkemmin ja vielä tuon rastimääritteen, että ai, se onkin toi kivi, eli toi pieni kivi, joka tuossa etuvasemmalla näkyy, ja otin sen muutaman metrin siirtymään sinne, ja sieltähän se rastilippu löytyykin. Sitten onkin vuorossa, taitaa olla peräti toiseksi viimeinen rasti. Aika tuommoinen lyhyt ja selkeä väli, jos on kuitenkin riskinsä tuolla ihan rastiympyrän lähellä, eli on tosi hallitseva poikittainen muoto tuossa tuommoinen mäkialueen reuna. Ja se mäkialueen reuna näyttää siltä, että pääseeköhän siitä ylös. Siinä on tuollainen pieni pätkä tuossa, mistä ei ole jyrkännettä, ja mä katseella hain, että missä se on, ja tuolla se näyttää olevan tuommoinen jonkinlainen lyhyt pätkä, missä ei ole niin pystysuoraa toi kalliomäen muoto, ja ei muuta kuin siitä vaan sitten ylös, ja kapuaminen tuohon kallioharjanteen päälle, ja katseella sitten pitäisi löytää se jonkinlainen avokallio ja jyrkänne tuolta edestä, ja se näyttää näkyvän tuolla suoraan edessä. Rastipiste oli mun mielestä kumpare, joten mä ajattelin, että se on varmaan ton toisella puolella sitten, kun se ei ollut tää jyrkänne se rastipiste. Ja tuolla etuvasemmalla ei näkynyt kreppiä, niin päätin kiertää sitten tän kumparen muodon täältä oikealta puolelta, että ehkä se kreppi on sitten helpommin täältä puolelta nähtävissä. Ja no, siellä se oli ihan kumparen muodon takana, tuossa se puun juurella olikin se kreppi.
siitä taas sitten rastipisteen kautta kohti viimeistä rastia. Näyttäisi siltä, että se on aika selkeä ja tasapiirteinen rastiväli. Ei mitään erityisempiä kohteita. Rastiväli jakaantuu puoleksi taas tuon tien kohdalta. Eli katseella katselin tuonne eteen, että missä se hyvä mikroreitin valinta voisi olla. Ja pikkasen näytti siltä, että kannattaa ehkä mennä tässä viivan vasemmalla puolella. Tämä oli hieman jotenkin avaramman tuntunen tämä maaston osa tässä. Ja sen takia nyt tuli sitten hieman jolkotettua tästä viivan vasemmalta puolelta. Ja nyt tullaan siihen tieuran tuntumaan näin. Mulla oli hieman epäselvää, että missä mä oon ihan tismalleen tässä kartalla. Toi hyvin laakea notkelman muoto, mikä nähdään tässä, on kyllä nähtävissä. Ja pystyin sen niin kuin hahmottamaan, että tässä nyt ollaan varmaan tällä laakealla alueella. Ja tässä kohtaa muistan ajatelleeni sen, että ehkä mä vähän nojaudun tuonne etuvasemmalle, että toi polkuura, se on ehkä semmoinen hyvä kohde, minkä mä voin ehkä nähdä. Ja nyt nähdäänkin se, että mä täältä etenen ja mä itse asiassa luulin varmaan tässä kohtaa, että mä oon nyt sillä polkuuralla. Mä en ole ihan varma, onko tää nyt se polkuura juuri tässä. Kyllä se varmaan oli sitten tää. Ja tuli juostua hieman tässä poikittain tietyllä tavalla rastiväliviivalla viivaan nähden. Ja katseella koko ajan tähyilin tonne, että näkyykö siellä sitä viimeisen rastin lammikkoa tai polkuuraa. Ja mä taidan tehdä tässä vielä kohta varmistavan pysähdyksen. Mä en saanut siihen tuntumaan siihen lampeen. Mä yritin katsoa, toi mäkimuoto, sen pitäisi kyllä niin kuin avautua tuossa sillä tavalla, että se nousee tuonne oikealle puolelle ja se lampare pitäisi olla tässä kohta. Ja kreppi näkyy nyt. Se oli laitettu tähän tien viereen ja se lammikko on tuossa karttapalan takana. Se oli niin pikkainen lammikko, että se näkyy jotenkin huonosti siitä kauemmas. No, näin ollen saatiin viimeiseltäkin rastilta leima talteen. Ja olihan tämä ihan kiva tämmöinen aika intensiivistä suunnistusta vaativa harjoitus tässä ihan majapaikan vieressä. Seuraava suunnistusharjoitus, mikä tässä majapaikan vieressä on, niin onkin sitten nuorten MM-kisojen 22 vuodelta oleva keskimatkan maasto. Eli se on semmoinen ihan arvokisamaasto ja siitä sitten tulee kanssa video varmaan tässä lähiaikoina. Mutta kiitokset taas videon seuraajille ja tai katsojille ja palataan taas sitten seuraavalla viikolla uuden videon parissa asiaan. Tuossa näkyykin toi maalikreppi, niin ei muuta kuin päätetään video. Morjes!